Säkylän urheilijoiden nykyinen puheenjohtaja Juha Mäkitalo, seuran puikoissa jo 14 vuosi menoissa. Kerroit tehtävää vuonna 2001 vastaanottaessa, että seuran tila oli vireä. Miltä se, Juha, näyttää tällä hetkellä seuran juhlavuonna? No kyllä se näyttää ainakin yhtä vireältä. Eräät lajit on saanut tavallaan uuden nousun ja toiset lajit tietysti välillä hiipuu niin kuin urheilus yleensä. Ja nyt kun ollaan yleisseura, niin onneksi meillä sitten näitä nousevia lajeja on onneksi ja toiset kun taantuu, niin näitä sitten tarvitaan. Ja mun mielestäni ei se niin kauheasti tämä homma 14 vuodessa muuttunut ole, että rahaa ja tekijöitä tarvitaan edelleen. Pystyykö tässä kohtaa summaamaan, mikä on tässä seuratyössä suurin muutos näiden vuosien aikana? No kai se tänä päivän on se rahan tekeminen, että se on iso osa tätä ja kyllä tänä päivän niin sitten myöskin kyllä tässäkin joutuu sitä paperihommaakin tekemään, että yhteiskunta asettaa tiettyjä velvoitteita ja ne täytyy hoitaa ajallaan ja laillisin keinoin niin sanoakseni. Niin kuin sanoit, lajit vaihtuvat, toiset hyytyvät ja sitten uusia lajeja nousee vahvemmin esille. Jos ajattelen nyt juuri tätä hetkeä, mikä lajiryhmä nyt kannattelee kaikkein parhaimmin seuran lippua? No kyllä, se tällä hetkellä on yleisurheilu. Että meillä on lähes 10 nuorta siellä, kun mahdollisesti pääsee SM-kisoihin ja sitten yksi lähes aikuisurheilija. Mutta nyt sitten on seuraan saatu myöskin talvilaji hiihto. Keväällä tuli yksi SM-kulta ja toivottavasti jatkossa tulee siltäkin saralta sitten lisää. Mutta tosiaan yleisurheilu on tällä hetkellä se ykköslaji. Niin mainitsit tuossa Suomen mestaruudesta talvilajissa. Todella se oli ensimmäinen hiidon Suomen mestaruus. Ja kaiken kaikkiaan näitä SM-mitaleita on 70 vuoden aikajanalla jo lähes 250. Juha Mäkitalo, mistä pieni maalaisseura on löytänyt tällaiset tehot? No kyllä se varmaan yksi tekijä on se, että me ollaan tosiaan yleisseura ja sitten tosiaan yksi iso tekijä oli varmaan tuo varuskunnan tulo silloin Säkylään, niin silloin täällähän oli siellä urheilutoiminta vireätä, että ikävä kyllä vähän tänä päivän toivoisi, että sieltä löytyisi sitten tekijöitä enemmän, niin kuin silloin 30-40 vuotta sitten löytyi. Ja sitten ehkä on näitä vanhoja tekijöitä osattu niin kuin hyödyntää. Näin varmaan ainakin ampumahiidon kohdalla on silloin aikanaan ollut esimerkkejä kovastikin paljon. Jos pitäisi nyt tänään poimia seurasta potentiaalisimmat menestyjät, erityisesti kesälajien osalta, niin keitä sieltä Sanni Saarisen moukaritytön lisäksi löytyy? No ensimmäiseksi tietenkin Kompuisen serkukset ja sitten Reetta Malmi, sitten Rantahalvalin veljekset ja Tuomas Seppälä. Ja en tiedä, Oskari Eskolakin saattaa olla yksi semmoinen yllätyskortti sitten. Niin, joka tapauksessa SM-kisoissa nähdään ehkäpä ennätyssuuri joukkue ja täytyy aina tässä kohtaa muistaa, että ne, ketkä SM-kisoihin pääsevät kilpailemaan, niin ne ovat kaikki A-luokan suorittaneita urheilijoita. Varainhoito, niin kuin tuossa alussa jo otit esille, niin se on ollut aina ikuisuuskysymys tässä seuratyössä. Salimaksut tulivat muutama vuosi sitten jäädäkseen ja toivat aikamoisen loven seuran talouden pitoon. Löytyykö Säkylän urheilijoille tukijoita ja talkootyöntekijöitä tarpeeksi? No kyllä, niitä ja kiitokset kaikille tukijoillemme niin on tähän päivään mennessä löytynyt. Mutta kyllä siinä sitten osa johtokunnasta ja muusta joukosta niin joutuu sitä tavallaan sitten kaivamaan ja tekemään. Sitten ikävä kyllä tämmöiset niin kutsutut talkoot, mitä tehtiin joskus 10-15 vuotta sitten vielä jonkun verran, niin ne vaan on vähissä tänä päivänä. Et ei ole oikein tahdon löytyä semmoisia
Onko se niin, että myöskin teollisuudella ja muilla, jotka aikaisemmin talkoita tarjosivat, niin niillä ei enää nykypäivänä ole mahdollisuuksia sillä tavalla kuin ennen? No kyllä se siltä näyttää, ja sitten sieltä on kaikki tämmöiset ulkoistettu, mitä suinkin mahdollista, että ne tekee joku muu sitten korvausta vastaan. Tämä yritysten henkilökunta keskittyy vaan siihen sitten osaamiseen. Puheenjohtaja Juha Mäkitalo, seura palkkasi muutama vuosi sitten pitkästä aikaa, oikeastaan ihan alkuvuosien jälkeen ensimmäistä kertaa päätoimisen toiminnanjohtajan 2,5-vuotinen pesti, ja sitä tehtävää hoiti Anu Heikkola. Mitä Anu sai mielestäsi aikaan? No hän sai hyvinkin paljon, että suurimmat aikaansaannokset oli tämmöiset mallisäännöt ja toimintakäsikirjat sun muut, mitä nykypäivä sitten jo tarvitaan, että tämmöisessä seuratoiminnassakin. Ja kyllä sitten tämä sosiaalinen media on tänä päivän, ja tiedotus on yksi tekijä, mihin täytyy nykyään kiinnittää mahdollisimman paljon huomiota, ja tämmöiset kanavat saatiin sitten käyttöön hänen avullaan ja ansiostaan. Kävikö siinä jossain vaiheessa vähän sillä tavalla, että kun tällainen toiminnanjohtaja toimistossa istui, niin oikeastaan kaikki työt kasaantuivat hänellä? Oli helppo sanoa, että Anu hoitaa, että hoidatko tämän? Kyllä, siinä näin kävi juuri. Ja, en tiedä, oliko tämä sitten yksi syy siihen, että hän sitten sen 2,5 vuoden jälkeen lopetti täällä. Mutta näin siinä kävi juuri niin kuin sanoit, että ehkä liikaa sysättiin sitten semmoisia asioita, rutiiniasioita hänen hoidettavakseen. Uusia asioita tuli muun muassa aikuisliikunnan parissa. Naisia kävi täällä zumballa ja rumpitalla ja kahvakuulalla joka ilta tai monta kertaa viikossa jotain tekemässä. Juha, mentiinkö tässä vähän Säkylän naisvoimistelijoiden reviirille? No, ehkä mentiin, mutta ilmeisesti sitten oli myöskin tarvetta, koska näitä halukkaita sitten on vaan löytynyt, ja edelleen jatkuu nämä aikuisliikuntamuodot, ja tosiaan kysyntää on edelleen. Pitäisikö seuralla olla jatkossakin tämmöinen päätoiminen toiminnanjohtaja, ja onko Säkylän urheilijoilla yleensä varaa semmoista jatkossa suunnitella? No, tästä johtokunta keskusteli hyvinkin pitkään sen jälkeen, kun Anu lähti, ja tarvetta olisi varmasti, mutta sitten se vaatii myöskin sen 50 000 euroa rahaa, että se kun jostain saadaan lisää, niin nyt on sitten rahaa laittaa nuorten urheilijoiden leiritykseen sun muuhun, että kun talkoilla hoidetaan nämä rutiini- ja toimistohommat. Löytyykö liitosta tai valtiolta minkäännäköistä rahareikää, jolla tätä tarvetta voitaisiin tilketä? No kyllä, moni lajiliitto tänä päivän on yhtäläisissä vaikeuksissa niin kuin nämä seuratkin täällä maakunnassa, että ei sieltä niin kauheasti apuja tule, ja kaikki leiritykset sun muut, niin kyllä urheilija tai seura sitten osaa joutuu maksamaan. Seura täyttää tänä vuonna, niin kuin tässä moneen kertaan jo sanottu, 70 vuotta ja juhlii sitä 5. päivä lokakuuta todennäköisesti Säkylän koulukeskuksessa. Juha Mäkitalo, minkälaiset pippalot silloin pistää pystyyn? No, kohtalaisen perinteiset laitetaan, että tämä historiikki sitten tulee olemaan todella uutta, että sen esitysmuoto, mutta muuten sitten palkitaan toimijoita ja uurastajia ja myöskin urheilijoita sitten saavutuksista ja menestyksistä. Jossain vaiheessa, kun on näitä tasavuosijuhlia pidetty, niin on päälle monasti vetästy humpat täällä Honkalassa. Onko sellaista suunniteltu tällä vuodelle? No ei ole nyt sitten humppaa tiedossa, että pitää tanssia jossain muualla sitten. Seura on vuosikausia havitellut itselleen tällaista lähiliikuntapaikkaa, joka voisi sijoittua tuohon keskustan jäähallin kupeeseen. Siinä voisi olla juoksurata ja hyppypaikka ja mahdollisesti vielä jäähallia hyödyntävä jäälatu. Onko
asiasta keskusteltu sen jälkeen, kun tämä nostettiin esille? Onko se edennyt johonkin suuntaan? No keskustelut taitaa olla suurin osa täällä seuran sisällä vaan, että täällä on tämmöisiä erinäköisiä visionäärejä, kun suunnittelee tämmöisiä, mutta eikä tämä nyt voisi olla tilaisuus sitten sitä asiaa viedä vähän eteenpäin, että pistää kuntaan viestiä. Eli hyvä lahja toive voisi olla juuri tämä. No juu, mikä ettei, mutta niin kuin vaan tiedämme, niin tuolla kunnallispuolellakin ne eurot on kohtalaisen vähissä. Kiitoksia Juha Mäkitalo ja onnittelut seuralle jo näin etukäteen. Kiitoksia.